Moikka! Nyt on ensimmäinen työpäivä, niin sen kunniaksi ajattelin tehdä sitten uuden tutoriaalin. Teen tällaisesta Invisible Bobblesta, jonka varmaan kaikki on nähnyt jossain tuolla katukuvassa. Nämä on aika suosittuja nyt. Niin ajattelin vähän kertoa näistä, että minkä takia nämä on hyviä kapistuksia. Verrattuna tämmöisen normaaliin pompulaan, näähän vetää hirveästi hiuksia ja tulee takkuja ja hiukset saattaa katkeilla. Mutta sitten kun tätä poplee, tää ei vedä hiuksia ollenkaan, ei aiheuta päänsärkyä ja tulee muuten tosi tukeva pito tukkaan. Voin näyttää, että miten sitä käytetään. Ihan tällä lailla normaalisti vedetään hiusten ympäri. Kuten näkyy, niin hyvin mukautuu tonne hiusten sekaetupainaumia. Jos pidät montakin tuntia hiuksia kiinni ja sitten avaat, niin ei jää painaumia. Ja sitten sekin on myös hyvä, kun käyt uimassa kesällä, se ei kastu. Pysyy kuivana.